Kai Tikkanen ja mä oon opiskelemassa ammattikoulun Lappiassa prosessihoitajaksi. Se lähti siitä kohtaamasta, soitettiin sinne Salmela Jannelle. Mä menin sinne, tapaaminen oli siitä niin viikko, tiistaina se oli silloin kesällä. Ja siellä Porista, jossa näistä, se on siitä lähtien sitten WhatsAppilla ja viesteillä puhelulla ottanut yhteyttä. Kysyin, jos tarvii apua ja kaikkea muuta. Opiskeluun liittyen. Prosessihoitoala oli jo mielessä silloin ennen kuin sinne tähän nuorekotityöhankkeeseen lähti. No, suosittelisin kaikille nuorille just se nuorekotityöhanketta. Kaikille nuorille, joilla on hankaluus päässä mihinkään töihin tai sun muuta. Tämä on ihan se hyvä, että mikä mäkin pääsin nopeaan just se opiskelemaan. Että työpaikallekin pääsee kattiin tätä kautta. Mä oon saanut opiskelupaikan ja hyvän mielen sitten.